Boksiin. Mustonen. Suvala. Laita sisään. Ei! Siihen ei pääse aivan grönjalkoinen väliin. Pallo kulmalipulle uudemman kerran. Nopeasti Eero Palmu laita se liikkeelle. Siitä lähteelle ja aika korkeana Suvala. Suvala ensin! Jaakko Paavilainen! Iskee Santan kakkoseen! Jaakko Paavilainen! Iskee Santan kakkoseen! Jaakko Paavilainen! Iskee Santan kakkoseen! Peliä pelattu! 94 minuuttia! Kulmasta viimeinen tilanne! Jaakko Paavilainen iskee Santan 1-0 johtoon ja iskee Santan kakkoseen! Oi herra jumala, tätä jännityksen riemua! Oi!